sitä ollaan matkalla ja mä kudoin, että ollaan menossa Degerin. Täällä on hienoja saaristomaisia. Ahvenanmerellä nolla. Ei olla ihan puolessa välissä vielä karttaplotterin mukaan. Ja mä kattelen tosta, että mennään 24 kohdalla koko ajan tänne eteenpäin. Solmun nopeutta. Kello on 9:15 Suomen aikaa, eli Ruotsissa 9:09. Suunta on 200 tonne päin. Ja sit syvyys on tällä hetkellä noin 70 metriä. Ja vesi on 10,3 asteista. Ja matkattu ja arvioitu saapumisaikaa 16 tunnin kuluttua. Ollaan lähdettiin äsken tuolta Boriholmista, mentiin Solidenin ohi ja purjehtiin tai kivassa aurinkoisessa, tai nyt se on vähän pilves, lähinnä aika aurinkoisessa ja lämpimässä ilmassa kohti Pärikoaraa. Ja mä lähden huomenna sieltä sitten bussilla Kalmariin ja sitten kotiin lennolle Antti jatkaa eteenpäin kovasti, että se ehtii kepikseen.